No sellaista yksittäistä summaa ei oikein pysty määritellä. Että se riippuu niistä omista tavoitteista ja tietenkin siitä taloudellisesta tilanteesta, mikä itsellä on. Ja toisethan säästää esimerkiksi lomamatkaa varten tai sitten esimerkiksi taloudellista riippumattomuutta varten. Niin siihen on aina hyvä peilata sitä omaa summaa, että mikä on se oikea summa säästää esimerkiksi kuukausitasolla. Ja useat meidän asiakkaat esimerkiksi palkkapäivänä siirtää automaattisesti 100 euroa rahastoon. Ja se on tosi vaivatonta säästää. Rahastoissa on minimisummia, mutta usein jo muutamalla 10 eurolla pääsee meidän kautta sijoittamaan rahastoon.